Tervetuloa jäämurteen NHL Extran pariin. Tuttuun tapaan NHL Extrassa mukana Heimo Kaukonen ja Iiro Lampinen. Hyvää iltaa. Iltaa. Ja eka joukkueen pahdan pohjimmaisena jälleen odotellaan, eli Calgary Flames. Uusi GM on nyt Brad Treliving ja Bob Hartilla kolmas kausi taas coachina. Maalijohtotilanne on aika mielenkiintoinen. Se on ehkä parhaiten uunissa tässä joukkueessa. Eli Jonas Hiller, pitkäaikainen Anaheim-vahti, tuli nyt sitten kesällä Calgaryin ja rikko tavallaan suomalaisen tandemin, sillä junioration piti olla kakkosmaalivahti ennen hänen tuloaan. Karjaimen kanssa taistelevat nyt kuumenesti, kumpi on se ykkösvahti, veikkaan tandemmaista muodostelmaa. Puolustus on aika surullisen näköinen, eli kärkipakki on kuitenkin yksi NHL-liigan huipuista, eli Mark Giordano, joka on äärettömän monipuolinen. Siihen nuori TJ Brody antaa hyvää taustatukea. Ja sitten taas Chris Russell, Dennis Wideman, Ladislav Smead on hyviä peruspuolustajia. Chris Russell on myös hyvä kiekon kanssa, mutta hän ei ole tavallaan saanut omaa potentiaalia täysin ulos viime vuosina tuotua. Hyökkäysosasto on myös valitettavan kapea. Totta kai Mason Raymond Torontosta tullut on lähtökohtaisesti Jerzy Hudlerin kanssa ykköshyökkäjä. Ruotsalainen Mikael Backlund, häneltä on otettu koko ajan, että hän nousi seuraavalle tasolle, joten tässä joukkueessa hän ei muuta kuin paikkoja otettavana. Nuorissaan monenhan viime kaudella teki läpimurron NHL, ja nyt häneltäkin otetaan loistavaa ensi kautta. Nuoret Sam Bennett, Johnny Gaudreau on tulevaisuuden hyökkäjä Calgaryn organisaatiossa. Sitten myös paljon on kavereita, jotka on muualla onnistunut aikanaan, mutta viime kaudella tullut vaikeita, eli Curtis Glengross, David Setoguchi ja Matt Stajan. Calgaryn juurikin tämän epätasuuden vuoksi meillä viimeisenä. Kyllä, ja sitten seuraavaksi Pacific Divisionasta, eli Pacific Divisionan numero 6, eli Edmonton Oilers, on ottanut nyt niitä organisaatiolle todella tärkeitä askelia eteenpäin, eli kesken viime kauden he hoitivat maalivahtitilanteen kuntoon, eli Ben Scrivens osoitti olevansa NHL-tason ykkösmaalivahti, ja sitten sen jälkeen Anaheimista hankittu Victor Fast on hyvä kakkosmaalivahti Edmontonille. Puolustuksessa Edmonton oli ahkerana kesällä. He hankkivat Mark Fainin New Jersey Devilsistä sekä Nikita Nikitinin Columbusista, jotka tulevat tasapainottamaan Edmontonin puolustusta ensi kauden ajan ja tietysti koko sopimuskauden ajan. Mielenkiintoista nähdä, miten todella lupaava hyökkäyssuuntaan Justin Schultz on loistava puolustaja, kuten mainittu, hyökkäyssuuntaan, ja hänen varansa Edmonton tulee laskemaan tulevaisuudessa, etenkin ylivoiman takia. Hyökkäyksessä löytyy sitten todella paljon alhaisella numerolla varattuja pelaajia. Yksi NHL parhaimpia vasempia laitahyökkäjiä, Taylor Hall, ykkössentteri Ryan Nugent-Hopkins, hieman ailahteleva venäläistähti, Nelja Kupova. Ja sitten tietysti pienikokoinen, mutta todella taitava väkkärä, Jordan Eberle, tulevat muodostamaan Edmontonin hyökkäyksen rungon seuraavien vuosien ajan. Sitten sen jälkeen myös kesällä tuli hankittua sitten Boston Bruinsista Puljot ja sitten sen jälkeen aiemmin St. Louis Bluesista David Perron. Ja kuten myös sitten Tampestaankin Teddy Purcell. Hieman älähtelivä pelaajia, mutta kuitenkin osoitus siitä, että Edmontonin organisaatio on sitten valmiita tekemään ratkaisuja joukkojen menestyksen eteen. Seuraava kausi tulee kuitenkin joukkoille liian nopeasti vastaan ja sen takia Edmonton Oilers löytyy sitten meidän Pacific Divisionasta sieltä 6. Pacific Divisionassa siellä 5 meillä on
uudistusrakennuksessa oleva Vancouver Canucks. Canucksissa on myös GM Jim Benning ja uusi päävalmentaja Billy Desjardins, joka valmensi viime kaudella Dallasin farmijoukkueen AHL-mestariksi. Seuralegenda Trevor Linden on palannut presidentin titteliksi nimityksellä Leipiin, eli hän on muottanut nyt uuden GM:n ja valmennuksen suhteen, sillä kallispalkkainen joukkue on epäsuorittanut varsinkin playoffeissa viime kausina pahasti. Maalivahtipeli on Canucksilla kuitenkin tavallaan kunnossa, mutta tavallaan kysymysmerkkejä on liikaa. Eikä Ryan Miller on valitettavasti aivan varjo entisestään, eli huippuvuosistaan. Mutta nuori Eddie Lack, häneltä odotetaan, että hän saisi pidettyä ykkösmaalivahdin paikan. Eli kysymysmerkki on kuitenkin liikaa tuolla osastolla. Puolustus taas sitten Dan Hamhuis, Kevin Biaksa, Alexander Edler. Kaikki on enemmän kiekollisia puolustajia, mutta ei kuitenkaan niin hyökkääviä, että he kuitenkin jää aika pieni pistemäärin. Lukas Visan erinomainen hankinta, joka tuli Ryan Kesslerin kaupassa Vancouverin suuntaan. Hänen on hyvä rakentaa tulevaisuuden puolustusta. Lisäksi vielä kun ottaa vierelle Yannick Weber, sveitsiläislupaus ja Chris Tanev ja Ryan Stanton, niin kuitenkin tulevaisuutta on tuolla puolustuksella huomattavasti. Vancouverin hyökkäys perustuu tietenkin Sedinin kaksusten johtoon rooleihin, mutta pitää muistaa, että hekin alkaa jo ole 34 vuoteen, eli parhaat voit alkaa olla takana päin. Nick Bonino myös tuli Kesslerin tilalle toiseen suuntaan. Hänellä on nyt ekan kerran mahdollisuus ottaa todella iso rooli joukkueesta. Siellä on Anaheimissa kuitenkin Corey Perry, Ryan Getzlaf piti ykkösketjua hallussaan. Radin Varmbata on myös loistava hankinta Arizonasta. Hänellä on myös taas ihan uusi paikka. Ja se näyttää, että mihin nämä uran viimeiset vuodet menee. Jack Cassian, nuori voimapesä. Hänestä voidaan ottaa ihan mitä vaan tulevalla kaudella. Mutta lopulta kuitenkin Vancouverin puolustus on erittäin kokematon. Mutta, ja hyökkäys on myös erittäin harmaa sitten just tämän kärjen jälkeen. Että just kun kärkipelaajat alkaa vanheneen, niin siinä näkyy just pahasti, että Vancouverilla on tämä uudelleenrakennus kesken ja hyvin alussa. Kyllä, ja sitten seuraavana, eli Pacific Divisionasta numero 4 löytyy nimensä vaihtunut Arizona Coyotes, eli Arizona puhaltaa uudet tuulet ja siellä on sellaista todella tasaista osaamista jokaisella pelipaikalla. Ja maalivahtiosastolla se on vartioi edelleen Mike Smith. Mike Smith on tunnettu äärimmäisen taitavasta mailla pelaamisesta ja hänen rohkeudestaan sitten pelata mailalla. Eli Smith avaa peliä kuin puolustajat omalta paikaltaan ja on näpsäyttänyt maalinkin maalivahdin paikalta. Puolustus on ehdottomasti Arizonan ehdoton vahvuus. Sieltä löytyy loistavaa osaamista, josta kirkkaimmat tähdet, ruotsalainen Oliver Ekman Larsson, ainoastaan 23 vuotta ikää, loistava Oran pakki, ja hänen voidaan rakentaa Arizonan puolustus moneksi vuodeksi. Taitava Keith Yandle, vaikka on todella taitava hyökkäys suuntaan, yksi parhaimpia pelirakentajia puolustajan paikalta, ja hänestä ollaankin sitten pohdiskeltu siitä, että kannattaisiko miestä käyttää sitten kauppatavarana, että saataisiin sitten hieman enemmän hyökkäyspelotetta Arizonalle, mutta toistaiseksi Don Maloney on luottanut Jandleen sen verran, että ei ole miestä kaupannut. Zbyněk Michalek, Michael Stone ovat sitten hyviä peruspuolustajia sitten Arizonan takalinjoilla ja he pystyvät ehdottomasti
stunttaamaan Jandlea ja Ekman Larssonia kärkiparissa, jos jo toinen näistä herroista sitten loukkaantuu. Hyökkäyksestä puuttuu tavallaan se supertähti, mutta sielläkin sellaista hyvää osaamista. Todella nopea tanskalaisyökkäjä Mikkel Pötker osoitti viime kaudella niin kuin todella isoja kehitysaskelia, ja häneltä odotan itse tältä kaudelta myös hyvää tulosta. Martin Hansal, lähes 2-metrinen keskusyökkäjä, on myös loistava pelaaja, ja hän on tällä hetkellä myös Arizonan miehistön ykkössentteri. Edmontonista hankittu Sam Gagner saa nyt ehkä sen paremman näyttöpaikan, ja olisiko tämä sitten tälle huippulupaavalle, tai ehkä huippulupaavalle, mutta lupaavalle hyökkäjälle sitten se näytön paikka, jos saisi päästä sille seuraavalle tasolle, sillä Gagner on mättänyt lähes joka kausi samoja pisteitä sen jälkeen, kun hän saman tien varauksen jälkeen siirtyi NHL:ään 2007 vuoden jälkeen. Muista pelasta Shane Doan jaksaa edelleen vääntää Arizona-paidassa, ja näin suomalaisittain Lauri Korpikoski, suomalaisille totta kai tuttu pelaaja, iso kokoinen luistelu, todella upea, ja jos nyt Korpikoskelta nähtäisiin se noin parinkymmenen maalin ja 50 pisteen kausi Arizona-paidassa. Sitten mennään kolmen kärkeen. Kolmanteen meillä on San Jose Sharks. San Jose Sharksin monivuotinen ykkösmaalivahti on ollut Antti Niemi, mutta nyt raportit kertovat, että Alex Stalock on ekan kerran taistelemassa tosissaan ykkösmaalivahdin paikasta Niemen kanssa. Mutta juurikin tämmöinen kilpailutilanne vaan kehittää San Jose Sharksin vahvaa maalivahtiosastoa. Puolustuksen johtajana Jason Demers, Mark Edward Vlasic ja Brent Burns. Ja taustatukea antaa kokenut Scott Hannon. Matt Irwin, joka pari kautta sitten nousi kometan lailla NHL:ään mukaan, niin hän on isokokoinen ja ihan hyvä kiekon kanssa. Te odotan häneltä jopa täyttä kautta ensi kaudella. Hyökkäjistä tietenkin Big Joey, Thornton, alkaa ikä jo näkymään pikkuhiljaa liikkeessä, mutta silti pistemäärä on Thorntonilla joka kausi aivan älyttömän kova. Patrick Marleau, Joe Pavelski, Logan Couture, nelikkö on aivan tajuttoman kova kärkihyökkäjäosasto, mikä Sharksilla on tarjottavana. Siihen lisäksi vielä Tommy Wingles ja lupaava Thomas Hertel, joka kärsi erittäin valitettavan loukkaantumisen viime alkukautena. Sen jälkeen sitten erittäin vahvoja vääntäjäosaston miehiä löytyy joukkueesta paljon. Mike Brown, John Scott, joka epäile hanskojakaan heittää kehiin, että nyrkit heiluu kovaan tahtiin. Sharksin joukkueen yleisesti ottaen erittäin tasapainoinen, kokenut. Ja juuri tämä kokemus vie Todd McLellanin porukan jälleen isoille sijoille runkosarjassa. Sitten sieltä kaksi Pacific Divisionasta löytyykin sitten tuore Stanley Cup-voittaja Los Angeles Kings, jolta löytyy huippuosaamista kyllä joka pelipaikalta. Maalivahtiosastossa Jonathan Quick, yksi NHL:n parhaimmista maalivahdeista, on aivan huikea maalivahti ja tuntuu löytävän joka kevät sitten myös uuden vireen pudotuspeleistä, mikä on totta kai menestyvälle joukkueelle sitten ehdoton avainasia. Martin Jones, nuori 24-vuotias maalivahti, näytti viime kaudella, että myös hänellä on potentiaalia olla jopa ykkösmaalivahti, mutta ainakaan tällä hetkellä, kun 28-vuotias Jonathan Quick maalinsa suulla Los Angelesissa torjuu, ei Jonesilla ole sinne mitään asiaa. Puolustus on myös edelleen Los Angelesilla kova. Ykköspuolustajana häärii
sellainen herra kuin Drew Doughty, yksi NHL parhaimpia puolustajia, jolta tällaisia suoria heikkouksia ei osaa sanoa oikeastaan yhtään. Äärimmäisen kova puolustaja, kuten myös Quick, tuntuu löytävän myös uuden vaihteen aina pudotuspeleissä. Hyvä taustatuki antavat taitava venäläispuolustaja Slava Voinov, Alec Martinets, joka teki voittomaalin tässä Stanley Cupin ratkaisessa ottelussa York Rangersia vastaan, sekä kokenut todella kova taklaa Robin Reger, jolla alkaa olla sitten nämä ikävuodet näkyä, mutta on edelleen ihan kelpo pakki alemmissa pareissa. Totta kai Jake Muzzin toinen isokokoinen puolustaja on ottanut hyviä kehitysaskelia ja hänetkin nähdään sitten tulla näkemään Kings-paidassa monen vuoden ajan. Tosiaan vaikka Willie Mitchell siirtyykin Floridaan, niin on Kingsin pakisto edelleen todella kova. Kings hyökkäystä johtaa slovenialaislaistähti Ante Kopitar, joka on aivan erinomainen hyökkäyssuuntaaja ja ehkä jopa sitäkin parempi puolustussuuntaan, eli todella velhomainen pelaaja. Sellainen pelaatyyppi, mitä monet suomalaiskannattajat ja sekä Florida-kannattajat toivovat, että Alexander Barkovista sitten tulisi. Kopitar löysi pudotuspeleissä loistavan vaihteen yhdessä slovakialaishyökkääjä Marian Gaborikin kanssa. Ja Los Angeles Kings-fanit toivovatkin, että tämä kaksikko löytää toisensa jo saman tien nyt ensi yönä käytävässä ottelussa San Jose Sharksia vastaan. Training campillä tämä kaksikko teki pari ihan näyttävää maalia kaaristaan. Kapteeni Dustin Brown ei meinannut vierasotteluissa osua siihen ladon ovenkaan ja saa nähdä, miten sitten tämä ehkä kiekollisesti hieman vähemmän taitava pelaaja sitten pystyy, mutta on hyvä joukkueen sytyttäjä, osa ärsyttää vastustaa joukkueen pelaat kuin sitten fanitkin. Tyler Toffoli, 92 syntynyt pelaaja, sitten pelasi loistavat sitten viime pudotuspelit ja loppukauden ja yhdessä Tanner Pearsonin kanssa tulee muodostamaan sitten tätä hyvää uutta nousua Kingsin miehistössä. Juuri todella kova laajuus jokaisella pelipaikalla osoittaa sen, että Kings löytyy meiltä sieltä kaksi. Pacific Division 1 meillä on uudistunut Anaheim Ducks. Nyt alkaa aika jälkeen Teemu Selänteen joukkoissa puhaltaa uudet tuulet. Maalivahti kaksikko on erittäin mielenkiintoinen. Tanskalainen Fredrik Andersen ja nuori jenkkivahti John Gibson muodostaa yhden lupaavimmista maalivahtikaksikoista, mitä NHL:ssä löytyy. Lähtökohtaisesti Gibsonia povataan ykkösmaalivahdiksi, mutta Andersen ei todellakaan tule tätä peliä helpolla päästämään. Puolustus on erittäin nuori ja lupaava. Cam Fowler, Hampus Lindholm, Sami Vatanen on kiekollisen pelin ehdottomia johtajia. Kokeneet Francis Bechamin ja Brian Allen on erinomaisia peruspuolustajia, sekä Clayton Stoner, jonka monet muistaa myös Minnesota Wildista, josta hän nyt viimeksi tuli tänne Anaheimiin, niin hän on erinomainen peruspuolustaja myös tuohon nippuun. Hyökkäysosasto on nyt tietenkin Corey Perry, Ryan Getzlaf, ykkösketju, on yksi tappavan B-ketjuja koko NHL:ssä. Siinä ohella sitten Andrew Cogliano on pikkuhiljaa noussut Anaheimissa kovaan rooliin, mutta silti piirun verran kovempia suorituksena itse odotan häneltä. Ryan Kessler tuli viime kesänä kaupassa, jossa Lucas Bissa ja Nick Bonino siirtyi toiseen suuntaan. Kyle Palmieri, Jacob Silverberg on pelaajia, jotka on vielä parhaat vuodet edessä, että heillä on myös tulevaisuus edessä tässä joukkueessa, ja he on viime kausi meni varsinkin Silverbergiltä ihan mukavasti. Myös nuoret pelaajat Devon Smith-Pelly ja Emerson Eatim ovat Ducksin tulevaisuutta ehdottomasti jaksossa jatkossa. Ja juuri tämä luutimisosasto on myös erittäin väkevä, eli voimahyökkäjiä löytyy paljon Tim Chapman, Patrick Maroon, Matt Beleski, Nate Thompson.
Mutta ehkä mielenkiintoisin nimi kuitenkin on kuitenkin Danny Heatley, että tämä kaveri on näyttänyt, että uransa aikana pystyy tekemään mitä vaan. Ole maailman hita ja laiski jätkä ja yksi kovimmista maalipyssyistä, että nyt nähdään mitä aurinko tekee Heatley jatkolle, että toimiiko homma Kaliforniassa vai ei. Meillä on sitten Pacific Division paketissa ja viimeisessä osassa sitten on Central Division käsittelyssä. Kiitoksia.